Moi! Mulla on tänään vähän aikaa koko koti yksin käytössä. Joo. Ja ajattelin kuvata videon. Ja sitten tämä maisema on siksi erilainen. En ole omassa huoneessani. Olen meidän olohuoneessa. Syö Pringleseitä. Greita. On hyvää. Mulla on siitä huonoja videoita, että mä kuvaan kaikki puhelimella. Ja mä en tiedä mun YouTube-kanavan salasana. Jee. Mä ehkä joudun vaihtaa, koska mä saan kai uuden puhelimen. Mä joudun ehkä vaihtamaan mun YouTube-kanavaa, mut sit mä kuvaan tällä videon ja laitan, että mikä on seuraava kanava. Mä syön ihan hirveästi näitä sipsejä. Mä en ymmärrä kuule. Mä syön nyt vasta, että nää housut venyy. Ihan sikana. Tämä on ihan lyhyt, koska tässä on tässä tää video. Moikka!